täällä. Näistä pitää päästä nyt eroon. Mä en anna sun tehdä sitä. Anna ne takas! Tän ainoa keino pelastaa Aki. Mä oon tosissani. Mä en anna sun tehdä tätä itsellesi. Älä sekaannu mun asioihini. Nää ei oo sun asioita vaan Aki. Anna ne tänne. En anna. Markus! Ei onnistu, usko jo. En olis uskonut, että oot noin pieni ihminen. Mä en ois ikinä uskonut, että sä voit olla noin typerä. Sä haluat kostaa Akille vaan, koska sä oot mustasukkainen ja kostohimon. Munaton luuseri. Mä oon mustasukkainen. Ja ehkä munaton luuseri. Mutta en kostonhimon. Jos sä nyt aiot ilmi antaa Akin, niin... Onks joku sanonut, että mä meinaan ilmi antaa sen? Mitä sä sitten aiot tehdä? Mä tuhon nää myrkyt. Munattomalla luuserilla on vähemmän menetettävää kuin huippu-uraa tekevällä lakinaisella. Se on kolmas kerros. Kiviranta. Kare!